Moikka! Tervetuloa kanavalle! Tänään jatketaan jälleen roolipelailua Brookhaven RP:ssä jaksolla numero 7, iPad Kit 7. Katsotaan mitä tapahtuu sen jälkeen, kun grilli sai alkunsa ja tuli sen mukana. Tuu ihmeessä mukaan ja jos tykkäät, laita ihmeessä tykkää se tilaa kanava. Eero! Äkkiä nyt Eero! Venä vähän, vaan katon vielä tutoriaali. Täällä on niinku, täällä on yksi tyyppi näyttää. Hakkaa se rikki! Ota joku, millä hakkaat sen. Mä vedän sen rikki nyt. Vedä rikki. Mä sain sen. Hyvä. Eero, vedä siihen niin nyt sitä savu. Vedä siihen. Tänne näin vai? Joo, sinne niin. Hyvä Eero. Oikee. Kato mutsi. Se sammu. Ai vitsi. Eero. Sä sait se sammutettu. Näin on. Mä tein se ihan ite. Siis mä en käyttänyt sitä tutoriaalia. Hyvä Eero, musta tuntuu, että mun palo nää housut. Sait sä sen sammutettu? Tää on ihan fine nyt, hei. Oot sä ihan kunnossa, äiti? Olen. Mun vähän sattuu joka paikkaa. Voit sä tuoda mulle pyyhkeen? Sellainen valkoinen vaan. Okei, äiti. Kiitti, Eero. Okei, mä soitan Pertille. Tossa on sen numero. Toivottavasti se vastaa siellä senioritalossa. Silläkin on ollut niin kiireistä siellä, niin... Onkohan siellä joku kesken? Se ei vastaa ollenkaan. Römi inte! Vad sa du? Ja förstör inte svenska. Mitä te sanoitte? En ymmärrä ruotsia. Te tiedätte, etten ole lukenut sitä. Älä koske minuun! Voi rouva Viitanen, meillä on täällä menossa senioriuinti. Minun täytyy neuvoa teitä. Ja förstör det! Minä ymmärrän kyllä sen. Ja osaan kyllä uida. Tehkää miten parhaaksi näette, rouva Viitanen. Minä en enää puutu tuohon. Olette hyvä uimari. Hei, vaimoni soittaa. Pertti Kallio puhelimessa. Ai mitä vaimo? Joo. Pertti, tiedätkö mitä? Mä melkein poltin meidän talon. Älä. Mitä siellä kävi? Mä laitoin grillin päälle. Ja sitten Eero pelasti meidät. Se hakkas pois sen sieltä, se hälyttimä. Älä. Mitä siellä menee? Täällä menee tosi mukavasti. Me ollaan täällä seniori-uinnissa. Täällä on oikeastaan oikein lepposaa ja ei sille ole siis tapahtunut oikeasti yhtään mitään. Jos palataan vähän myöhemmin, meillä on niin hyvä tunnelma. Okei, mukava kuulla. Mulla on kauhean ikävä. Ja lapsillakin on varmaan, ei ole nähnyt sua 2 vuoteen. Joo, sama juttu, mutta mulla on nyt tää tilanne. Rouva Viitanen! Okei. Siellä oli varmaan joku tärkeä juttu. Okei. Seuraavana päivänä. Ulpu! Moikka! Tulkaa tähän mun livestriimiin. Tää on Get Ready With Me ja tää on part 3. Ei voi olla totta, se vetää tuon livestriimejä. Mistä lähtien? Ei ton ikäinen saa. 3 tuntia myöhemmin. Mitä mä oikein teen? Mun on pakko estää toi. Kattokaa, mä tanssin tää harjankaa. Siis tää on oikeesti hyvä. Okei, mä koklaan nyt tällaista. Tää on varmaan ehkä äitin tai jonkun. Tää on ehkä anti-age. Mitä se ulpuu nyt? Onks sillä mun rasva? Toi mun anti-agein rasva. Se ei käytä. Ulpuu! Nyt loppu toi! Äiti! Äiti! Mitä sä oikein kehtaat tehdä tällaista? Mä oon livessä! Sä et oo enää missään livessä. Toi on mun rasva! Ymmärrät sä, että se on vanhalle iholle? Äiti! Äiti, sä nolaat muut! Anna tänne se rasva! En varmaan anna! Anna tänne se nytte! Sä et laita tollas tököttiin naamaas, ymmärrätkö? En anna sitä! Katso, Sami. Tällaista se sun koulukaverin äiti sitten puuhastelee. Hän on livestriimissä tyttärensä kanssa. Aika paha setti. Eks olekin? Ei kantsi. Anna tänne nyt ulpu se ihan oikeesti! Pysäytä tuo kamera nyt jo hyvän sään aikaa. Enkä pysäytä. Ahaa, mä sain sen. Okei, tää oli tässä. Mä sain sen.
Sä et tähän koske tähän rasvaan, onko selvä? Tää on tarkoitettu nelikymppisille, ymmärrätkö? En todellakaan ymmärrä. Mä oon lukenut tosta, että on saanut hyvät arvostelut. Äiti, tuo se takas! En anna! Minäpä laitan tämän säästöön tämän videopätkän. Älä äiti oikeesti. Seuraavana aamuyönä. 1, 2, 3. Mitä tuo tapahtuu? Mitä se Eero nyt oikein touhuu? 8, 5, 8, 6, 8, 7. Eero. Mitä sä oikein teet täällä? Ai mutsi, mä oon tekemässä esittelyvideo itsestäni. Esittelyvideo vai? Kenelle? Paulinalle. Mä haluan antaa parhaan kuvan itsestäni. Se voi tutustua muun sen kautta. Eero, hei. Nyt tää saa loppua tää pelleily. Mä sammutan. Mitä te oikeet? Eero! Eero, mitä sä teet? Mä teen esittelyvideon Paulinalle. Eero, ei tee kerta kaikki yhtään mitään. Äiti, mitä Eero oikeesti oli tekemässä? Ei se ollut mitään tekemässä. Se on vaan treenaamassa. Mut siis niinku äiti, miksi on laittanut nää ruusut tänne näin ja nää kynttilät? Ei, silloin se yrittää tehdä vaikutusta ilmeisesti yhteen tyttöön tai jotakin, en tiedä. Mut siis miksi sä oot sit täällä? No mä kuulin sen äänen, kun se oli täällä laskemassa. Äiti, Eero oikeesti ihan hassu. Älä muuta sano. Mut sun pitää nyt kyllä mennä nukkumaan ihan oikeesti. Miks mun pitää mennä? En mä halua mennä nukkuu. Mene nyt vaan nukkumaan. Mulla on Eerolle vielä pari juttua sanottavana. Mitä sulla on sit mulla asiaa niinku? Et sä voi mulle sanoa mitä. Me pukee päälles nyt. Ei tarvit tollasii kainalopaitoi. Äiti, mut oikeesti saas mä nyt jäädä? Älä jää. Mä haluun puhua Eerolle. Okei, mä meen. Hieno homma. Nähdään aamulla. Äiti, mitä sulla oli asiaa? Sä lähet mun mukaan. Pue päälle jotain. Mihin sä oot mua viemässä? Se selvii kohta. Toivottavasti tää on hyvä idea. Eiköhän se oo. Äiti, kerro nyt oikeesti, minkä takia sä oot viemässä mun aamuajalla ajelulle? Sä tiedät, ettei mulla rahaa tähän autokouluihin. No mitä sitten? Mä opetan sua ite. Nyt on aika oppii, poika. Mulla on kaikenlaisia tutoriaaleja. Et sä opit tätä tutoriaaleista. Hyppää ulos. Oot sä tosissas oikeesti? Olen. Hyppää kyytiin. Hyppää rattiin. Okei. Mä opetan itse sua. Jotkut asiat täytyy vaan oppii ite. Mut siis mä oon kattonut niitä yhtiä videoita, missä yksi jäpä näyttää hyviä rattitrikkejä. Ei me tarvita niitä. Laita jalka polkimelle. Hei Sami, tiedätkö mitä? Älä kerro sille. Hei Sami, ei, tai ei siis, ei kertakaikkiin mitään. Oot sä sun äitin kanssa? Olen. Puhutaan myöhemmin. Moido. Okei, oot valmiina. Okei, laita jalka tohon kytkimelle. Ja sit paina pohjaasta, kun vaihdat sitä vaihetta. Näin vai? Joo. Hyvin menee. Eero! Vedä keskelle! Keskelle! Eero, katso tielle! Ai vitsi, mun sattu selkää. Oot sä äiti kunnossa? Olen. Oot sä kunnossa? Kuka se oli oikein? Kun peruutti sieltä niin? Mä taidan tietää, kuka se oli. Se on mun opettaja. Terhi Jumppanen. Terve! Terve. Ei olla pitkä aikaa törmättykään. Ei olla jo. Se oli täysin mun moka. Minä tulin vasemmalta puolelta. Aivan. Onko Seerolla jo ajokortti vai? Joo, ihan pian on. Mä korvaan tän kaiken. Aiku mukava juttu, että sä suostuit korjaamaan mun auton ihan ilmatteeksi. Joo, totta kai, eihän tässä ole mitään. Anteeksi oikeesti, Terhi Jumppanen. Mä oon todella pahallinen liikunnanopettaja. Mä tein mokan. Mä en ollut tarkkaavainen liikenteessä. Kyllä sen ymmärtää. Sä oot vasta niin nuori. Toista se on mun Sami. Sami oli jo junnuna niin mahtava maailmanmestari. Mä olin siellä varikkoemäntänä. Mä olin oikeesti niin ylpeä Samista. Sami oli vasta 16-vuotias, kun hän voitti tän Brookhavenin maailmanmestaruuden. Me voidaan kuvitella sut. Sami oli mahtava.
Okei, Terhi, tää alkaa olla ihan just kunnossa. Tiedätkös mitä kuules, Marjo Kallio? No mitä? Mä sain sen kuntoon. Nyt kaiken pitäisi olla ihan hyvin. Ei oo kolhuja eikä mitään. Mä halusin jutella sun kanssa koulussa. Seuraavana päivänä. Tää ei oo nyt yhtään hyvä juttu. Mitä se oikein tekee? Laulaako se tuo takana? Terhi! Aha! Sinähän säikäytit ihan minut. Aivan. Mä tulin nyt. Minä olin laulamassa. Mä kuulin. Kaunista. Eiks ollutkin? Minulla oli sinulle asiaa. Minkälaista asiaa? Haluatko kahvi? Mulla on. Ei kiitos. Se koskee sinua ja tytärtäsi tällä erää. Ai, eikö se koskee Eeroa? Eerohan on jo lopettanut tämän koulun. Se koskee Ulpua. Ei voi olla totta, laita se pois! Äiti, sä nolaat muut! Anna tänne se rasva! En varmaan anna! Anna tänne se nytte! Sä et laita tollasta tököttiin naamaas, ymmärrätkö? En anna sitä! Terhi, mistä sä löysit ton videopätkän? Tämä on ollut ympäri maailmaa striimissä. On vai? Terhi, sun on pakko neuvoa mua. Mitä mä teen väärin? Mä teen kaiken väärin. No, sellaista se on, kun yrittää olla lapsensa kaveri, eikä hänen vanhempansa. Sekö se on? Siitäkö se on kiinni? Aivan. Sinun täytyy olla heille vanhempi, ei heidän ystävänsä. Okei. Okay. Mä en usko sanaakaan ton juttuja. Miksen mä vois olla molempia? Vai... Eero, älä viitti oikeesti! Älä tuu mun eteen, kun mä kuvaan nyt tätä näin! Sä et oo mun kuvassa! Et säkään oo mun kuvas! Mä oon kasvattamassa kahta ihmishirviöä. Tää on tuleva sukupolvi. Ne on iPad-kidejä. Kaikki! Jep, kiitos tosi paljon, kun katsoit tämän videon. Toivottavasti sulla oli hauskaa. Nähdään jälleen seuraavilla videoilla. Moi moi!